I have a special gift to all of you, my dear followers. Now you can get 20% discount on everything on my shop, fairychamber.com, by using the code fairychamberfolklore. And this applies to all the products and all the online courses. Hei, se on Niina ja nää katot Keijukammarin kanavaa. Lupasin videosarjaa suomalaisista kasveista ja puista ja niihin liittyvästä mytologiasta ja kansanperinteestä ja kansan magiasta. Halusin mennä ulos kuvaamaan, mutta siellä sattaa vettä, niin kuvataan sisätiloissa. Ja aloitetaan männyllä. Eli mänty on Suomessa hyvin laajalle levinnyt puulajike ja mäntyä nyt löytyy ympäri Pohjois-Eurooppaa ja ympäri maailmaa pohjoisilta pallonpuoliskolta. Suomessa kasvava mänty on lähinnä metsämänty. Männyille on eri nimiä. Hyvin tunnettu sana on honka. Ja hongalla yleensä viitataan sellaisen kelottuneeseen mäntyyn, eli kuolleeseen mäntyyn, harmaaseen puunkeloon. Ja toinen sana on jahnus, joka viittaa käyräiseen mäntyyn. Mänty tunnetaan myös toisella nimellä petäjä, joka viittaa pitkään ja suoraan ja koukkaaseen mäntyyn. Ja männyn kävyt ovat kartiomaisia ja mänty tunnetaan näistä V-muotoisista isoista neulasista. Ja mänty on hyvin mielenkiintoinen puu ja siihen ihmisillä on erilaisia assosiaatioita. Mäntyä pidetään viisaana ja vanhana ja vakaana puuna, kuten Väinämöistä, ja kiireettömänä puuna ja hidastelijan puuna myöskin ja eräänlaisena ihmisillisenä puuna, tuo ei taida olla oikea sana. Mänty on hyvin inhimillistetty puu. Ajatellaan vaikka kuuluisia suomalaisia sanontoja. Kaikki menee päin mäntyä, kaikki menee päin honkia. Niin se tavallaan kuvastaa ihmiselämää, onnea, autuutta ja pahoja asioita myös. Eli mäntyyn liitetään kaikkea mielenkiintoista. Ja kun kerran Suomessa ollaan ja puhutaan männystä suomalaisessa mytologiassa ja kansanperinteessä, kaikilla puilla on suomalaisessa kansanperinteessä tietynlainen jumaluus tai jumalhahmo, johon se puu liitetään. Tai monesti jopa kasvikin saattaa olla sellainen, se liitetään tiettyyn jumalhahmoon. Esimerkiksi kuusi liitetään Tapioon ja pihlajaa liitetään Akkaan. Ja mänty se liitetään ukkoon, eli ukkosen jumalaan. Ja toinen jumaluus suomalaisessa mytologiassa, johon mänty liitetään, on karhu. Ja myös hongatar. Eli hongatar on puiden emu suomalaisessa mytologiassa ja karhun emu. Ei puiden emu, vaan mäntyjen emu muistaakseni. Ja sekin mytologia vaihtelee, koska karhun synnylle on niin monta eri versiota. Ja toinen jumalatar, joka liitetään mäntyyn, on Tellervo, eli Tapion tytär. Ja Tellervo oli muistaakseni eläinten suojelija jumalatar. Eli mäntyyn liitetään monia suomalaisia jumaluuksia. Ja koska ukko on ilmanjumala ja ukkosen jumala, männyn elementti on ilma. Se liitetään talveen ja se liitetään pohjoiseen ilmansuuntana. Ja se liitetään myös syksyyn monesti. Ja ympäri maailmaa mänty liitetään erilaisiin jumaluuksiin. Ja näitä ovat muun muassa Euroopassa ainakin Mars roomalaisessa mytologiassa, eli sodan jumala. Ja Pahus, joka on roomalaisessa mytologiassa viinin jumala. Ja sitten Tyr, skandinaavisessa mytologiassa myös erilaisia jumalattaria, kuten Artemis. Eli kreikkalaisessa mytologiassa metsästyksen ja kuun jumalatar ja Hestia. Eli kotilieden jumalatar ja Diana roomalaisessa mytologiassa, eli metsästyksen jumalatar. Ennen vanhaan, kun Suomessa saadettiin joinakin vuosina kärsiä nälänhätää, ihmiset menivät sinne männyn luokse ja repivät sitä kaarnaa pois ja ottivat talteen tämän nilakerroksen ja jauhoivat siitä nilaa jauhoiksi ja siitä tehtiin sitten petunleipää, jota syötiin sitten, kun ei yhtään mitään muuta ruokaa ollut tarjolla. Eli sieltä tulee petunleipä. Ja nämä männyn kävyt, ne ovat kuvastaneet hedelmällisyyttä ja runsautta, varsinkin jos niitä on ollut paljon siinä
männynoksilla. Ja neulasia ja käpyjä, jos ne kuivattaa, niistä saa teetä. En ole koskaan kokeillut. Ja sitä voi myös hengittää, höyryhengittää havuneulasta keitettyä vettä. Ja se kuulemma avaa keuhkot hyvin. Ja mäntyyn liittyy tämmöinen suomalainen kansantaru siitä, miten mäntyyn tuli pihkaa, koska sekä männyssä että kuussa on paljon pihkaa. No, kuussa enemmän mitä männyssä. Mutta tarina kertoo, että metsän kuningas eli karhu oli kävelemässä, tallustamassa suolla. Ja karhu näki, että siellä suolla oli nainen, joka oli nukahtanut sinne jonnekin mäntyä vasten, kun se oli siellä poiminut marjoja. Ja tämä karhu näki, että naisella oli haava jalassaan. Niinpä karhu lähti luolallensa ja toi sieltä parannusainetta, joka oli pihkaa. En tiedä yhtään, miten karhu sai sitä pihkaa. Ehkä se oli sitä ylisestä tuonut. Ja sitten kun karhu palasi sinne suolle, nainen olikin sillä välillä noussut ylös ja lähtenyt kävelemään jonnekin muualle. Ja karhu vihastui ja heitti sen pihkan päin mäntyä. Näin mänty sai itselleen pihkaa sisäänsä. Ja näin tämän tarinan mukaan männyn pihka sai alkunsa. Ja männyn pihkaa, sitä on Suomessa kansanperinteessä ja kansanmagiassa käytetty haavojen puhdistamiseen, koska se on desinfioivaa ainetta. Uskotaan myös, että tämä männyn halaaminen, sillä on kansanperinteen mukaan se on antanut ihmiselle rohkeutta. Ja mä itse on kova puiden halaaja, niin mä tykkään halata hirveästi koivuja ja mäntyjä erityisesti. Täytyy sanoa, että mäntyä on helppo halata, koska siinä ne oksat ne alkavat vasta siellä useammassa metrissä. Niin tämän takia mänty on helppo halata ja sitä pidetään sellaisena puuna, jota ihmiset halaavat kaikista mielellään. Ehkä siihen liittyy ehkä ihmiset siksi liittyvät mäntyyn kaikenlaisia asioita, kuten viisaus ja hyvyys ja rauhoittaminen ja niin edelleen. En tiedä, mutta näin minä luulen. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavalla videolla. Hei!